Mitäs Simo? Paino päälle, Rauhas. Pisteet tuli, Jarkko. Kolme tyhjää. Palautatko Arni, Simo? Irti on. Hanke kiinni. Paino päälle. Vasen käsi vaikka siihen yöhön kiinni, jos saa. Vähän alempaa. Lyönnä se siitä alas. Lyönnä se pää alas sinne. Sen jälkeen. Lyönnä se pää naamasta. Naamasta, Simo. Jos lyönnät, niin naamasta. Irti on. Sieltä tulee, kier. Paino päälle. Nyt te käsi sinne kaulukselle ja ravistelet siitä. Joo, nyt me ei ravistele siitä. Ravistele, toistakaa. Hengitä rauhassa, Jarkko. Katso se jalkoja, Simo. Huono tasapaino. Sieltä vaan. Ja kontrolli. Tuova kontrolli. Askel taakse. Siellä on jalat. Askel taakse. Viippaa. Pää ylös, Simo. Viippaa. Jarkko, jalat on siellä. Sieltä vaan. Ai, jos. Mennä. Jarkko, kaks mennyt! Imu! Älä ole kardia kontrolli! Nyt askel taakse! Kontrolli siihen! Askel taakse! Avaa oikee, kolme oikeelle! Käy oikeeta, kolme oikeelle, niin saa pelari vaan! Avaa oikee polvi! Varpaat ulospäin, palanne ulospäin! Kaveri ei saa huukkia! Kaveri, ota matto! Hyvä, Simo! Ei mitään hätää! Hyvä, Jarkko! Simo, ei housuista! Paina polvesta alas! Ei se kurista siitä! Paina polvesta! Jarkko, kaarni kiinni! Paina polvesta! Lohta aukee, Simo! Voimalla, Simo, polvesta! Vedä alas, Jarkko! Auki, polvi päälle! Jarkko, vedä alas! Ihan kohta aukee, Simo! Jarkko, kolme mennyt, kaksi jäljellä. Polvi väliin, Simo. Astu taakse. Ei saa kaveri kardia kiinni. Noin, astu vielä. Vielä jalat alas. Jalka mukaan. Toinen jalka mukaan. Otta se jalka pois. Otta se oikea jalka mukaan, Jarkko. Oikea jalka, Jarkko. Hyvä, Simo. Nyt päälle. Ei mitään. Polvi päälle. Vasen polvi sinne sisään. Kaarni kiinni. Nosta ylös. Kaardikin! Varo käsilukkoa, sillä on kaardi tosi ylhäällä. Jarkko, minuutti jäljellä! Mikä minuutti? Siellä vaan imussa koko ajan. Omat liikkeet! Kaveri ylös! Omat liikkeet! Nyt se sviippi vaan siitä. Nyt sieltä suoraan. Ojennus! Sieltä lähtee, ojenna vaan. Ojenna kroppa. 30 sekkaa vielä. Siitä niin, nyt ojenna. No niin, hyvä Jarkko. Ei jää, Simo. Paino päälle, Jarkko. Kaikki paino päälle, hyvä. Nyt vedät sen oikean käden pois sieltä. Oikea käsi pois. Paino päälle. Hyvä. Siinä on! Aina lukko! Käsi syvälle! Valtaa! Aina lukko!
5 sekkaa! Ei haittaa! Hyvä! Aiko! Hyvä Jarkko! Hyvä Simo! Hyvä Jarkko! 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 Hyvä Jarkko